vaikka syöttö oli hidas. Siinä pelasi Hytönen hyvin, antoi kiekon mennä. Kalteva, Immonen. Immonen löytää tolpalta Puustisen, joka hakee sieltä puolesta J.P. Hytöstä. Sitten lähtee Immosen laukaus, kiekko jää pyörimään. Tuppuraisella on tyhjä maali. Ja tämä peli on Jypille 2-1. Nyt osuu sitten Tuppurainen, jolla tuossa jo aiemminkin maalintekopaikkaa oli. Jani Tuppurainen siirtää Jypin 2-1 johtoon. Kiekko tulee hänen lapaansa noin 5 metrin päähän maalista. Ja niin kuin näette tästä, koko verkko aivan auki. Siellä on, jaha, sitten elkeistä päätellen ilmeisesti pelikanssin valmennus haastaa tämän maalin. En tiedä, maalivahdin häirintääkö siellä sitten katsellaan vai mistä on kyseen. Tuosta ainakaan kyllä mitään muuta löydä. Ja Juvonenhan siellä vähän, ehkä vähän vaisusti, mutta protestoi kuitenkin, näyttää, että hetkinen, tässä tulee tilanne vielä uudestaan. Ei siellä kyllä mielestäni missään vaiheessa tuolla maalivahdin alueella kyllä olla. Ainakin JYP-hyökkääjän luistimet ovat sieltä alueen ulkopuolella, ja näin tämä myöskin aika nopeasti todetaan. Kiekko keskelle, se on maali. JYP johtaa 2-1.